Tämän videon VIP-tasolla rahoittanut Halti, a.k.a. Noob. Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen JM ja tervetuloa Super Mario Odyssey läpi pelun pariin. Ja viime kerralla me kohdattiin Bowseri pilvivaltakunnassa, pudottiin kadonneeseen valtakuntaan, romutettiin Odyssey. Minulla tapahtuu tässä tällä hetkellä pieni äänenmurros. Näin 30 tienoilla. No, me korjattiin Odyssey niin hyvin kuin me pystyttiin. Ja nyt sitten me saavuttiin viimeinkin tänne paljon haikailtuun mettovaltakuntaan, missä on pieni sähköprobleemi. Ja keli on mitä parahultaisin. Meillä on myös täällä tuttavia nimeltä Major Pauline. Marion ex. Pahoitteluni, mutta en kerkeä juttu sille. On keksittävä keino pelastaa kaupunkini. Kaikki on ollut kaaksessa siitä lähtien, kun se öykkäri saapui. Ja hänellä on vielä otsaa mainosta häitään ympäri New Donkin kaupunkia. Melko mautonta sanoisin. Kyllä, Bowseri on tullut jopa tänne asti mainosta self-promoomaan. Tiesittekö, että meillä on erikseen self-promo-kanava tällaisia asioita varten, että ei tarvitse tulla vaan random Discord-servereille huutelemaan main chattiin? Täällähän on paljon ällöjä hyönteisiä. Onpas kyllä jänniä hyönteisiä, kun nää niinku skippaa kokonaan ton niinku... Tai no itse asiassa, mä en tiedä miten ne ei taida käydä kotilovaihetta läpi. Saattaa olla minun tieto. Nää onkin tämmösiä itsemurhapotilaita. Oh! Mopo! Aivele ajelen pittinkuja, illalla kattele muijen kuvia. Ei vois vähempänä kiinnostaa. Bowser kun perässä hiilostaa. Ja muistuttaa vähän Jyväskylän keskustaa. Ei! Yes! Mä en oo ikinä ajanut mopolla täällä. Ei! Ei! Wii! Ai! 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 Isi! Ja tämän takia lapset, minulla ei ole mopoa. One of us, one of us, one of us, one of us, one of us. Mikä siellä? Tämmönen pieni sotatanner tää vaan. Ei mennä mitään hättää oo. Sen kun juostaan, sen kun juostaan, sen kun juostaan. Jaa, Menen tänne. Voimme näemmä nousta näitä portaita. Minä olen pasifisti, mutta en ole pasi, joka fistaa. Minäkö kiipeäsi sähköjohtoa myöten, lul? Wow! Hei pikkumies! Et liene tuon hirviön kavereita. Koko homma haiskahtaa, jos minulta kysytään. Ja vaikkei kysyttäisi. Heliport. Erikseen helikopterien laskeutumispisteille on niinku... Niinku... oma asema. Mä veikkaan, että jotkut teistä varmaan nyt miettii, että Seijemi, miksi sulla tulee niin harvoin näitä Mario Odyssey-jaksoja? Siis te sanotaan nyt te harvat, te muutamas kymmentä, jotka tätä sarjaa vielä seuraatte. Seijemi, miksi sulla ei tullut tätä niin usein? Mä oon laiska. Se olisi ehkä semmonen lyhyt vastaus, mä oon laiska. Mutta pitkä vastaus on se, että... Ehkä se on myös se pitkä vastaus, mä oon vaan laiska.
vaikka minä siis todellakin haluan tehdä tämän läpipelun, kyse ei ole siitä, että minä haluaisin tehdä tätä, koska tämä on kuitenkin minullekin... Hui saatana. Niin, kuten piti sanomani, että vaikka on niin minulle kuin teillekin katsojille tämä on hyvin tärkeä peli ja tärkeä läpipelu, niin kun miettii mitä kaikkea... mä siis muutenkin tällä hetkellä mun kanavalle teen kontsaa, elikkä niinkun Overwatch-kommellukset ja niinku muut OV-aiheiset videot, sitten kaikennäköiset eri gameplay-setit, mitä mulla on, niinku myös Backburnerissa ja kaikki tämmöset, niin sen lisäksi kun sä teet koko päivästä työtä, tämän koko ja koko päivästä, mulla näitä vapaita nyt on aika kiitettävästi vielä tässä nauhoitushetkellä. Sitä työtä on sen verran, että sitten kun mä tuun töistä, niin mä hyvin paljon teen iltavuoroja. Elikkä se meinaa yleensä sitä, että mä voisin tehdä aamupäivällä nauhoituksia tiettyjä ja sitten editoida myöhemmin, että mä saisin vaikka niinku... Tai niinku, you know, jos mä vaan osaisin aikatauluttaa mun elämisen, niin tää olisi helpompaa. Mutta kun mä en vaan osaa kautta jaksa, mä en tiedä mikä siinä on. Ehkä se on vaan tässä laiskuus. Niin. Mä pyrin siihen, että vuoden 2021 loppuun mennessä tää läpipelu, niin kun, että tämä tarina ollaan menty Mario Odysseystä läpi, niin ois valmis. Eli niin kun mulla läpipelut, kuten varmaan tiedätte, niin tähän asti ovat sitä, että minä pelaan pelin niin sanotun päätarinan lävitte, ja se on siinä. Joten pitempiä puheita mennään eteenpäin, että saadaan tarinaa eteenpäin. Emme vieläkään ole huipulla. Tuo hirvitys imee kaiken energian kaupungistamme! Vittu! Tuossa peli opetti, että peli oli silleen, että jos et vielä tajunnut, niin meillä ei ole Foldamagea. Oho. Mutta jees. Tämmönen bossifightti tähän väliin. Tilaisuus tuota. Ja hyvin perusidea, että ammuskele sen selässä kiiluvia kuulia ja älä kuole. Teleporttaako se nyt sit samasta suunnasta tänne? Ei ihan, melkein. En tiedä, tää on ihan, siis tää on ihan fine tää bossi, mut niinku en mä niinku oo silleen niinku ihan intopiukena. Kun tää tulee. Onhan siis tää idea on hauska, että me päästään niinku... Me ei tehdä niinku perustasoloikkailu boss fight ja me ammuskellaan kanuunalla sitä. Aha. Ja meillä on vissiin siihen nämä aikarajat, että me ammutaan noin sen selkäpukamat auki. Korjaantuukos ne nyt sitten tosiaan heti kun ei parannu, elikkä mä voin ampua sitä vielä uudestaan. Ei todellakaan ollut ton pidempi. Mä nyt odotin vähän niitä kolmatta feissiä, mutta en mä nyt sitten tiedä ole... Kaikkea ei voi saada. Yeah!
nujersimme sen öttiäisen. Ja sääkin selkeni. Mutta Bowser pääsi pakoon hässäkässä. Palatkaamme jahtiin. Meillä ei ole tarpeeksi voimakuita, joten etsitään kaupungista. All right! Sää on mitä mainioin. Jättiläisöttiäinen on painunut vittuun. Kaupunki on siivottu ennätysajassa. Lähdetään ensi kerralla keräilemään vähän voimakuita. Joten nyt kun me olemme saapuneet tänne. Nyt niin kuin se, tämä uusi Donk-kaupunki. Donkiksen pääkaupunki. Donkiksen, niin. Tämä hieno kaupunki on nyt meille avautunut, niin minä teen nyt erittäin julmasti, koska minä tiedän, että monet läpipeluuta seuraajista varmasti, niin kuin myös minäkin, ovat odottaneet, että me päästään tähän kyseiseen paikkaan. Mutta minä teen nyt ilkeästi ja jätän sen ensi kertaan, joten minulle se on vaan hetken hengähdys ja teille se voi olla vähän pidempi aika valitettavasti. Ensi kerralla New Dog City. For reals this time, eli ihan aikuisten oikeasti New Dog City. Meikin on itse Emmia, me palataan seuraavalla kerralla, se on Hellureja, elät tunteet, ensi kertaa.